Kyllähän täällä on luukku auki. Tarviiko se availla taskussa, jos sillä ei ole mitään lukkoa? Niin. Niin ettei tarvitse soitella ton. Niin oliko se niin, että tota... Ainakin otin sen taskuun ihan siltä varalta, kun avaimetkin otetaan aina taskuun kaikkialla muualla paitsi Leppäkoskella. Niin otitko sä sen jo vai onko se tipahtanut tuonne penkille? Ei, kun se on siinä sun puhelimen alla. Vai mihin sä itse sen laitoit? Eihän se mulla ole. Tasaselle. No sitten se on samassa paikassa, missä mun puhelin oli äsken. Olkoon missä on, nimenomaan se on siellä jo. Viiskymppinen töpseli. Sinne hölähti. Sininen valo palaa. Sanoiko se siellä jotain? Ai niin joo, täällä kato, piti painaa aloita nappia. Ja CCS. Ja taas tuulee, varmasti kohisee mikissä ääni, koska me olemme ammattimiehinä. Noniin, kato, puoliakku oli veneellä. Näytäisin jotain numeroitakin. Ne kiinnostaa. Paljonko se lataa? Täytyy kyllä sanoa, että harvinaisen hankalaan paikkaan se on mennyt. Kun ei ihan heti näy. 38 kilowattia. Se on aika paljon. Se on aika paljon, joo. No, hetki. Arja Oopperasta kadonneen KEHM metsästys. Tää lämmittää ihan turhaa tätä takatilaakin täällä. Avoin, kerro minne menit. Eikö se ole hienot palkaiset penkit? Vielä toistaiseksi. Ei se niin kovaa lähtenyt. Ei muuta. Ei se periaatteessa edes tuon lipan, niin kun toi lippa oli alhaalla, niin eihän se pitäisi edes päästä sieltä niin käytännössä mihinkään. Pitääkö meidän luottokortilaiset tehdä demoista? Niin tonnehan mä sen laitan. Tonne laitat, eikö laitat? Tähän näin. Tähän päälle? Siinä se on. Vittu, että sä oot tyhmä jätkä. Miksei toi pysy kiinni? En mä tiedä. No ei mene kiinni enää. Okei. Okay. Jos toi oli alhaalla. Niin kuin tää, jos tää on tossa noin. Ja se on tossa noin. Ei se nyt siitä niinku... Jumalais. This is going to be fun. Kato, ettei sun se repu olla missään, jos se ois liidähtynyt. Nonne. Aika paljon auttaa, minkä näköinen se on. Aika paljon auttaa, kun on valo. No kyllä.
Problem solved. Ja varsinkin kun se tietää, että mihinkään se ei karkuun ole päässyt. Tuommoisella latauksella niin tuommoinen pieno kitinä kuuluu tuota konehuoneesta. Se on 5 kilowattituntia ottanut jo 6 minuutissa. Joo, se on suhteellisen nopeita toimintaa. On se tota... Nyt kun meillä 30, on kortti... 39 kilowattia. Niin tässä vaiheessa me voitais pitää vaikka pieni tauko ja tehdä sitä, mitä täällä pitäisi latausasemalla tehdä, eli käydä kaupassa. Loistava idea.